Tosi hieno. Tää on se, mitä mä oon wow. Kato, miten täydellinen. no. Jos sä haluat, niin sä voit mittaa tuolla. Joo. Kyllä se oikein onnistuu. Okay. Musta et ois ikinä käyttänyt kelloa. Ehkä se uudestaan. Se pitää vielä. Se on välillä vähän. Onko tässä lapsi? Okay. Ehkä jollain veitsellä vähän sieltä. Kyllä. Se meni jo liian täyteen. Mä vähän valu yli. Oi ei. Et suoraan vaan tätä pitkin alas, kunnes se pysähtyy. Joo. Eikö se voi näin tehdä? Ei.